Otetaan nyt vielä sillä puheella, että ovi, terassi, jolta poliisisetä sanoo, että mä voin sit kyttää ja kyylää ja kuvata näitä. Ja sit vaan nostaa tällainen kameran tähän ylös, niin siellä ne on varmaan. Tätähän nyt sanois taas. Tyhmäkin varmaan tajuu, että tähdet esimerkiksi roikut tommosena rivinä kuuselatvassa ja tässä on nyt vähän zoomia. Ja edelleen mulle voi niinku toimittaa tämmöisellä samalla Nothing Phonein paskalla niitä tähtivideoita, mutta ei ole näkynyt. Ei ole vielä kukaan koskaan todistanut omiin läpätyksiänsä. Näitä on 10 tässä ihan oven edessä. Näistä ei kaikki tietenkään tule tähän puhelimeen, koska tässä on todella huono kamera.